Olen Antti ja olen käynyt poikien talolla 2017 vai 2018 syksystä asti. Löysin poikien talon silloisen koulukaverini kautta. No syy, miksi mä aloin sitten käymään täällä oli varmaan aluksi just se, että kaveri veti mukaan. Mutta sitten varmaan pari kuukautta jälkeen kun aloin käymään, niin kaveri vähän vähemmän alkoi käymään. Ja varmaan jäi just sen takia, että täällä on peliseuraa ja muuta. Ja ei mulla parempaakaan tekemistä siinä vaiheessa oikeastaan ollut. No aluksi mä sain yleisesti just tavan miten käyttää aikaa ja olla jossain pelaamassa tai jotain vastaavaa. Ja sitten no ehkä kun katsoo pidemmällä aikavälillä, niin just kavereita saanut useita täältä ja sitten just tutustunut ja saanut paikan, missä voi keskustella kaikesta ja kuunnella musiikkia ja ihan yleisesti paikka, jossa voi viettää aikaa. No varmaan yksi muisto, jonka sanoisin eniten jääneen mieleen on 2021 joulukuussa ollut pikkusyötteen reissu. No näin, että se on ehdottomasti tärkeää ja ainakin henkilökohtaisesti näin, että syy miksi just tämän tyylinen on tärkeä on, kun verrataan vaikka nuokkareihin, mitä on paljon rauhallisempi, yhteisöllisempi ja just vähemmän kaoottinen ympäristö ja ehkä turvallisempi myös olisi tapa, miten kuvailisin tätä nuokkareihin verrattuna, koska se, että täällä on just ne niin paljon tuttuja kaikki, niin ohjaajien, käyjien välillä ja on niin pitkältä ajalta osa, niin se helpottaa tähän paikkaan verrattuna nuokkareihin tosi paljon ja mä näen, että tällainen olohuonetoiminta olisi tosi tärkeää sinänsä.